Esto es todo, ¿no? Suovarvois liikkuu vähän pasiasti. Ja sitten ruskean mustaverin avointa painoluokkaan kannalle 2. Petri Moilanen Lahden Kentai ja Tommi Karitala Fighters Gym. Sitten ruskea musta pari sarja jättämään 4. Joona Posaamumma Vantaa ja Hulkkonen Tampereen Jutsu. Koulutettaanko Joona? Posaa, jos olet paikalla, ei välittömästi tule. Ilmoittautumaan. Ja Jaakko Hulkkonen tästä World Overlle. Se on kierroksella. Sitten Tuukka Repo, Sisu Kym ja Alexander Keinonen, Ryan Spelt, tatamille 4. Otte 3-4-5 jäljellä. Johat 2:lla vieläkin. Ja tämmöinen 1 samaa ruskea mustamäinen avansarja. Ville Saari, Arendt, Jyst Lahti ja Heikki Jussila. Hyvä, ajaa, ajaa, ajaa. Hyvä Matti, hyvä oli! Hyvä, oot aktiivisempikö? Atte Johan 2-0, se on saanut yhden edun. 1,5 minuuttia jäljellä. Lyö se käsi pois.
häviöllä. 2-0 häviöllä. Matti, ota happe. Pidä! 5 sekkaa, Matti, pidä! Hyvä, Matti! Hyvä, oli sun!